Tervetuloa Rovaniemen eteläisimpään kylään Jaatilaan, joka on yksi Rovaniemen alueen vanhimmista kylistä. Kylää halkoo Kemijoen vuolas virta ja vaarojen siluetit rauhoittavat katsojan sielua. Jaatilassa historia hengittää hiljaisessa maisemassa ja nykypäivä sykkii virtaavan veden pyörteissä. Ihmisen asuttama tarina Jaatilassa alkaa jo kivikaudelta. Virallisissa asiakirjoissa kylä mainitaan jo 1500-luvulta lähtien. Lohenpyynti ja metsästys toimivat esi-isien vilja-aittoina. Kosken partaalle, Jaatilan saaren rannalle, oli turvallista asettua asumaan, hengittämään luonnon syvää rauhaa. Jaatilan kylien ikivanha kulttuurimaisema kertoo tarinaa ihmisen ja luonnon välisestä suhteesta. Joki virtaa hiljaa, tuuli soittaa keskikesän sävelmää, rantaniityt viheriöivät ja vaarat vartioivat omiaan. Petäjäskosken voimalaitos jauhaa sähköä Suomen teollisuudelle. Sen rakenteet kertovat sähköistyvän Suomen sodan jälkeistä tarinaa. Laitoksen vieressä seisoo käytöstä poistettu turbiini, joka muistuttaa meitä joen voimasta, energiasta, jota joki tuottaa. Jaatilan saaren riippusilta on paljon enemmän kuin pelkkä kulkureitti. Se rakennettiin 1950-luvulla yhdistämään ihmisiä ja vuosikymmeniä toisiinsa. Alakanava ja silta keskellä kylää kertovat nekin tarinaa sodan jälkeisen Suomen teollistumisesta. Jaatilassa eletään edelleen luonnon ehdoilla, sitä kestävästi hyödyntäen. Halkomakoneen ääni ja puun halkeaminen kertovat työstä, jota tehdään luonnon rytmiä kuunnellen. Elinkeinot eivät ole kadonneet, ne ovat vain muuttaneet muotoaan. Kylän keskellä toimii Pohjois-Euroopan ainoa nukketehdas. Arctic Doll-tuotantolaitoksella valmistetaan käsin tehtyjä nukkeja, koriste- ja käyttöesineitä poronsarvista sekä porontossuja ja puutuotteita. Tehdas jatkaa paikallista käsityöperinnettä ja lähettää tarinoita Lapista ympäri maailman. Ruikan erän toimitalo, Jaatilan kylien tapahtumien keskus, kokoaa ihmisiä ja muistoja yhteen. Talo kertoo tarinaa yhteisöllisyydestä ja talkootyöstä. Jaatilan vanha asemarakennus pystytettiin Ruikkaan talkoovoimin ja sitä ylläpidetään yhä kyläläisten toimesta. Jokikalastus veneistä ja verkkokalastus eivät ole vain harrastus. Ne ovat tapa olla yhteydessä menneeseen, nykypäivään ja luontoon. Joilla voit löytää itsesi, kokea hiljaisuuden ja nauttia kalastuksen mukanaan tuomasta hurmiosta. Pammavaaran laelta avautuva näkymä piirtää kuvaa ihmisen asemasta maisemassa. Uudisraivaajat rakensivat asumuksensa joen rannalle ikiaikaisen valtatien varrelle. Jokivarren pirtit ovat tarjonneet asukkailleen tilaa ja lämpöä jo vuosisatojen ajan. Kylän kesäinen olohuone sijaitsee Jaatilan saaren laavulla ja kodalla, jossa säkenöivät kulttuurin helmet. Kota on kyläläisten kokoontumispaikka. Kansanmusiikin sävelin perinne soi edelleen näillä rannoilla. Jaatilan kylät ovat moderni kokonaisuus vaarojen ja jokimaiseman sylissä. Perinteisten elinkeinojen, lehmien, hevosten ja lampaiden lisäksi kylässä kukkii yrittäjyys monella eri tavalla. Elämä kylillä on tasaista, juurtunutta ja tulevaisuuteen tähyävää. Juuri niin, kuin kylillä kuuluukin olla. Rovaniemen kylien kehittämissäätiö mahdollistamassa arjen hyviä tekoja.